No niin, tervetuloa taas uuden videon pariin ja tervetuloa Saxtinghamiin. Ja joo, meillä on tossa se meidän vehnäpelto. Oliko se vehnä? Ei kun ohra. Anteeksi. Ohrapelto on puitu ja ja on melkein paalattukin, mutta meillä loppui toi paaliverkko tosta paalaimesta, niin tultiin tähän kaupalle hakemaan lisää. Ja otettiin näköjään siitä vähän paalimuovia. Nää pitäisi jollain konstilla saada meidän tilalle takaisin. Pystyttäisiin sit sieltä vähän täyttämään näitä meidän laitteita. Ja joo, tossa viereisellä pellolla, niin kuin näkyy, niin siinä toi renki kyntää meidän peltoa. Tosin meillä on nyt semmonen pieni ongelma, että meillä pikkuhiljaa hupenee nuo rahat, että pitäisi saada jotenkin tehtyä rahaa. Siellä näkyy hienosti meidän oljet ja heinät tuolla. Pitäisi tehdä jollain tavalla ilmeellä rahaa tässä nyt. Tuolla on muutama keikka, minkä voisi tehdä. Ja se, siellä oli muun muassa jotain maanmuokkaushommia, eli äästämistä. Niitä voisi periaatteessa tehdä. Ja sitten oli jotain niittohommiakin. Periaatteessa otetaan tästä nämä pikkuroippeetkin mukaan. Jos saatais tää nyt paalattua nopeasti, noita eipä tässä hirveästi kyllä ole, tosta taitaa muutama paali tulla enää. Ja tuleeko edes kahta paalia enää, sitä en tiedä, mut pistetään paalain päälle. Tai lasketaan toi nouki ja sitten joo, niin mietin mä oon vähän kyttäillyt noita puintikeikkoja, mutta niitä ei ole tänä aamuna vielä tullut yhtään. Tosin kellohan ei ole vielä edes 9. Et sit jos siellä tulee sitä durraa tai maissikeikkoja jossain vaiheessa nyt syksyllä, niin minä kyllä teen niitä niin monta kuin minä vaan ehin, niin saatais niille possuille sitä ruokaa. Ja sitten kiinnostais tavallaan kyllä tehdä joku peruna tai sokerijuurikas keikka, jos se olisi vaan sopivan pieni, ei mitään äärettömän isoa, koska se on sellaista aikaa vievää. Ja niin, noita tuotantolaitoksia on vähän miettinyt. Siellä on muutama semmonen, mikä periaatteessa pystyisi ottamaan, jos sais vaan rahaa. Että nyt se raha on tässä se, mikä vähän määrittää tätä meidän hommaa. Ja sitten tavallaan määrittää myös se, että ei ole hirveästi kalustoa, millä me nyt pystyttäisiin tekemään noita. Tarkoitan näitä niinku traktoreita, mitä meillä on. Tästä ei muuten tuu enää paljon. Niin siinäkin mielessä niin vähän vaikeeta on kuitenkin, vaikka ajattelin, että on niinku helppo aloittaa, mut joo, on se on tässäkin omat haasteensa. Ja ajetaan tää käydä tyhjentämässä samalla tuohon kärryyn tää 8000 litraa. Nää ei kyllä mahu tohon kaikki, että siellä on nyt, olisiko siellä 16,5, no ei ne taida mahtua. Siitä jää sellainen 1000 litraa, vajaa 1000 litraa jää vielä tähän puimuriin. Olisiko 800, 900 litraa, jos me on oikein laskenut. Niin se on 825, aika hyvin. Eipäs otetakaan putkea sisään, koska myöhemmin eihän tarvii tyhjentää tää kuitenkin. Ja
Otetaan leikkuupöytä vaan tuohon poistosta. Noin. Saadaanko me pöytää enää perään tuohon, kun Aisa on kääntynyt vähän tuonne puskan puolelle. Se on ehkä siinä ja siinä. Noin. Saatiin se siihen ja jätetään tää toho. Sammutetaan rakkine. Noin. Pompataan täällä näköjään tekee hyviä hommia. Tää on kohta kyntänyt koko pellon. Ei oo muuten enää kauhean paljon. Se veti tossa. Minä tuli niinku toisesta se niinku mä pelasin eilen tätä vähän aikaa, niin se teki ton puolen ja nyt kun tulin uudestaan, niin se alkoi tekeekin tätä puolta. Niin. Mut joo, täällä on sitten jokunen paali olisi noudettavana. Sitten meidän pitäisi hakea muuten vielä ne, siellä on ne rehupaalit on siellä. Tuolla. Nostetaan toi nouki. Jätetään tää tohon yhden paalan. Katsotaan monta paalia tuli. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 mun laskujen mukaan. Aika hyvä. Aika hyvin. Se on kuitenkin, se on 150 000 litraa olkea. Jätetään se tuohon, se menee nätisti sen viereen. Noin. Taitetaan kasaan ja noin. Nyt meillä on niinku kaikki pellot on nyt paalattu, mitä meillä on. Tosin marraskuussa paalataan taas. Ehkä. Ellei sitten tehdä tuohon laakasiiloon jo silppua. Mut kyllä sitä heinää pitää silti paalata jossain välissä. Mut viiää tää paalain paikoille. Voitais periaatteessa nyt, kun tätä ei taas vähän aikaa käytänyt, käydään pesemässä tää. On niin likasen oloinen kaveri, että mennään tuohon painepesurille ja pesastaan kaverit puhtaaksi. Otetaan vähän vettä tälle traktorillekin, on se sen verran likainen on. Noi, etupaino pestään ja noi. Ja sitten tuolta paalain. Noin. Ei sinne. Nyt on paljon puhtaamman oloinen kaveri. Viiää tää tonne sen paikkaan. Tuolla on noin pöyhimet ja niittokoneet. Ne on aika likasta. Mut minä luulen, että voi olla, että me tarvitaan niitä vielä tänään. Niin jos käydään vähän niittohommia tekemässä. Noin, jätetään se siihen. Otetaan toi meidän paalikärry tosta perään. Vie se tonne pellolle ja otetaan sit se meidän viljakärry sieltä ja sitten puimurikin pois pellolta, niin sit meidän pellot on vähän siinä mallissa, että voi alkaa vähän niinku uudelleen viljeleen niitä ja siellä pystyis vehnää nyt jo kylvämään ja olikohan rypsi. No ihan 100 varmaan. Ajetaan tää tonne keskelle peltoon, niin sit voidaan
kurottajalla käydä nostelemassa vaan paalit kyytiin ja jossain vaiheessa tulla hakee sit kärry pois. Mut joo, tämmöstä täällä tapahtuu. Vähän on syksyinen hämärä aamu. Ei ole vielä toi aurinko ihan tuolta noussut tuolta puiden lomasta ihan täysin, niin katsotaan, jos se tästä kirkastuu. Just äsken pesin tän traktoria ja nyt tää on jo aivan mudassa. Tää on kyllä omituista touhua tässä. Oho. Vähän sen niinku... Pitäis olla varmaan noi takapainotkin tossa, kun tuntuu, että toi perä irtoaa tuosta kun kantaat kärryllä vähän kovempaa, niin se jotenkin luulis, että siinä olisi painoa nyt tossa taka-akselillakin aika hyvin, mutta tossakin äsken hyvin huomasin, että lähti niinku pikkasen niinku takapää irti, mut käydään viemässä tosiaan tää 24 000, sit siellä on 48 000 litraa tätä ohraakin tuolla siilossa. Ui. Just tätä mä tarkoitin. Vähän lähtee niinku. Mä en tiedä, onks toi niinku... Tää voi olla tälläkin traktorilla niin vähän turhan painava toi peräkärrykuormallinen viljaa. Noi. Sinne menee ne. Sitten käydään tyhjentämässä puimuria. Sitten tuon puimuri saakin tulla taas tuohon pesulle ja laitetaan se. Ei ehkä talviteloille, mutta katsotaan että tehdäänkö niitä puintikeikkoja sitten millä kalustolla. Täällä ei ole vielä mitään. Mitäs se satokartta nyt sit sanoo? Sadonkorjukausi on Durralla on just nyt. Maissilla huomenna. Durra, herne, ohra, perunat, pinaatti, punajuurit, porkkanat. Soijapavu, sokerijuurikas. Ne on huomenna. Vehnässä on vielä vihreät pavut. Aika paljon on niinku sellaisia, mitkä pystyis nyt puimaan, mut mitäs toi sanoo toi? Katsotaan tätä satokarttaa. No täällä on, nää on poista lehvistö on tuolla. Nää on kuihtuneita peltoja aika paljon. Toikin on. Se on kyllä vähän harmi. Noi on korjattu. Missäs välissä ne on? No, joku ne on käynyt puimassa. Tästä täällä on. No siellä on sokerijuurikasta. Toivottavasti noista nyt joku tulee. Onks täällä... Missä on Durra? No ei oo Durra-peltoja yhtään koko kartassa, niin ei tarvi sitä odotella. Maissipeltoja on tuolla noin 3, 4, 8, 50, 52. Niitä me nyt kyttään sitten. Et ne on sitten sokerijuurikasta. Sokerijuurikasta on 3 peltoa. 4, 4, 3, 8. Tai 3, 8 voisi olla hyvä. Ja sitten
peruna. 12, 13, 1, 26, 22. No niitä on, mut ne pitäis nyt sit melkein tulla, jos ne meinaa tulla, mutta ei on näkynyt. En muista, että niitä olisi ollutkaan vielä tässä niinku nyt siinä aikana, kun täältä on pelattu, niin niitä keikkoja. Siellä on ollut näitä vehnää ja ohraa ja rypsiä on ollut puitavana, mutta tietysti kauraa, perus näitä viljoja, mutta ei mitään niitä kuin noita erikoisviljoja. Jätetään toi tohon. Turha sitäkin on pitää käynnissä siitä. Viiää kohta noin viljat pois ja nyt voidaan tää käydä viemässä varastoon. Suljetaan toi ja pesastaan tääkin ja ajetaan sitten tuohon meidän varastoon. Se ainakin nyt joksikuuksi ajaksi katsotaan. Ei varmaan tätä leikkuupöytää me ei tänään enää tarvita, tai siis tänä vuonna enää tarvita, niin ajetaan täältä vähän kiertämällä. Otetaan pesurit ja pestään laitteet käytön jälkeen. Se on vähän kuin kävi siltapesulla. Ennen nukkumaan menoa niin suihkuu ja pidetään laitteista hyvää huolta. En oo muuten kattonut paljon maksaa sitä koneen huoltokustannukset, kun tässä on näitä tunteja. Pitäisi ihan piruuttaan katsoa, että paljon maksaa huoltaminen. Vaurio, no ei se ole kuin 24% vasta, mutta peruutetaan vähän sen tohon. Tiputetaan leikkuupöytä siihen. Peruutetaan tonne, mahtuuks tää tonne? Noin. Nyt se on ainakin sinne triggerillä. Mahutaanko me täältä välistä? 4500. No ei niin hirveen paljon. Vois luulla, että olisi enemmänkin. Maalatahan mie sitä tässä voi, mutta korjata mie voin. Mut nyt me ei korjata sitä. Se ei ole palkki ei oo tossa. Sit kun se on tuolla melkein vilkuttaa punasta, niin sit pitää ruveta jo harkittamaan. Otetaan toi perään ja joo. Mut mie jatkan tässä ja mie käyn varmaan nostamassa ne paalit kyytiin siihen kärryyn ja nähdään sit myö kun keksitään jotain rahantuloa tähän firmaan. Pistetään täältäkin portit kiinni ja hän saa siellä kuivua rauhassa. Noin. Mut joo, minä lähden ton kurottajan ja minä lähden nostelemaan ne paalit sieltä pellolta pois, mut nähdään myö ihan kohta.
No niin, nyt on kaikki paalit on täällä katoksessa. Tai ei nyt ihan, pari puuttuu tosta, mutta pakko myöntää, että tää on kyllä kiva käyttää näitä. Oi, nyt siirsin vähän liikaa yhtä, otetaan sitä pikkasen tonne päin. Toho, noin. Aika hienosti stäkätty kyllä mun mielestä noi paalit tonne. Ja katsotaan, lähdetään tekemään jotain kontraktia tonne. Meidän on ihan pakko ruveta tekemään nyt rahaa. Ja ei oo muuten hirveän paljon enää tolla meidän rengillä tuolla kynnettävää. Vähän jäi toi ylimmäinen. Pitäisikö se siirtää, ettei se sit ala kaatumaan sieltä. Siirretään vähän tonne. Noin. Se on oikein nätti. Joo, se on tosi nätti. Siinä on paali poikineen. Montas paalia siinä nyt sitten niin kuin on? Siinä on niin kuin 5, 15, 45 ja sitten on 12, 57 olkipaaliako siinä on. Se on aika hemmetin hyvä määrä. Tää me voidaan jättää tähän. Noin. No siinä. Rehupaalit ottaa siellä pellolla vielä. Ne saa olla siellä vielä tän päivän. Me haen sit illalla ne kun jossain vaiheessa kun katsotaan, että saisko niistä jo tehtyä noille eläimille vähän apetta. Ja pistetään tää kärry tähän ja katsotaan mitä suihkutusta. Sitä me ei pystytä tekemään, kun meillä on varaa ostaa aineita. Pöyhimistä pystys, mutta niistä nyt ei hirveästi saa. Noista saa 4 tonnia. 3, 1 ja 6. Käärimisestä ei. Paalaus. Kanttipaaleja. Niitto tietysti ois. Tai sitten tää. Jaksaaks toi meidän pikkuraktori vetää meidän... Paljos meillä on heppoja tässä pikkumassikassa? 260. Kyllä se varmaan kyllä vetää sitä. Vetää. Me lähdetään tekemään niitä, hei. Maanmuokkaus 39. 395153. Missä on 39? 39 on tuolla, 5153. Joo. Otetaan ne kaikki. Hyväksy. Ja toi. Siitä saadaan kuitenkin semmonen, mitä tosta tulee, 10 tonni, 18 tonnia. Sitten tossa on vielä noin niittohommat, ne kiinnostais. Mut joo. Annetaan ton. Ja mieluummin tekisin sillä isommalla traktorilla nuo hommat, mut kun tää ei pysty myöskään tohon kyntöhommaan, niin, tai vielä vähemmin veikkaan, niin otetaan me toi Prolanderi tuolta. Miehän mietin, että mä olisin vaihtanut tätä siihen pienempään, mut sit taas tuli silleen katuma päälle, että onko se vörtti, jos myö vaihdetaan tää pienempään, kuin että me pystyttäis tekemään näitä kontrakteja tällä omalla koneella ja
siinä mielessä tää 7,5 metriä on oikeesti aika niinku mukavan kokoinen laite, mut se siinä on enää headlandit tai noi päisteet jäljellä, niin se on sitten tehnyt hommansa. Päästäänkö me niinku täältä? Joo, tästä kun mennään sitten suoraan, niin päästään tonne toiselle vähän isommalle tielle ja sitten sieltä niinku yritetään jostain suunnistaa tonne pellolle, mihin pitääkin mennä, mut joo. Mut mie palaan ihan hetken kuluttua, kun löydetään tuo ensimmäinen pelto ja katsotaan sit kuinka kauan meillä siinä nokka tuhisee noissa pelloissa. No niin, päästiinhän me tänne pellolle yllättävän helposti vielä. Ei tarvinnut tosta pikkumettäpalstan, en ajanut kertaakaan niinku väärin. Katsotaan vielä toi juttu. Otetaas noin ohjausapu päälle. 2 väistettä. Joo, mutta ei, katsotaan. Ensimmäinen päiste on veetty, että kuinka paljon sit meillä on tuossa taulussa noita prosentteja. Mutta kyllä minä veikkaan, että tässä on aika... Tässä ei kauhean kauaa mene. Oliks tää se isoin näistä? Joo, oli. Sitten noin muut on niinku käytännössä yhteensä samankokoisia. Toi on kuitenkin 3,2 hehtaaria. No joo, suunnilleen. Sitten noi on 4. Joo. Kyllä tässä semmonen parikymmentä pinnaa tulee ainakin tuosta pelkästään päisteestä. Mut se olisi hyvä, sais parikymmentä tonnia rahaa toho. Ois taas niinku vähän helpompi hengittää niin sanotusti. Vois vähän suunnitella kaikennäköistä, mut se on varmaan, tässä on vaan pakko tehdä nyt näitä muita töitäkin. Tässä melkein ehkä vuokrata näihin, jos tulee jotain sopivia, niin vuokrais näihin koneet näihin kontrakteihin tai toimeksiantoihin ja sitten tekis noita omia hommia näillä omilla vehkeillä, niin sais ehkä sitä rahaa kerättyä tai tehtyä paljon enemmän, jos vaan niinku ehtii. Nyt on 10% tullut. Katsotaan, että ollaanko ihan hukassa sillä 20%. Kyllä mä veikkaan, että me aika lähelle osutaan. Tostakin muuten menee joku tie. Oisko tuostakin päässyt? Minnes toi tie vie? Taitaa vie tohon toiselle pellolle. Ja veikkaan, että sieltäkin ois päässyt. Mut joo, heitin ihan hatusta ton 20%, mutta ei se kovin kauaksi jää. 14% nyt ja muutaman prosentin heitto siinä tulloo. Tuleeko edes 17? Ai, aika huonosti joo. Meikäläinen veikannut tätä. Ei sinne päinkään. No koska ensimmäinen oli 16, niin toinen on sit varmaan 30.
Mut joo, mie jatkan tätä ja nähdään sit varmaankin siinä vaiheessa, kun on nämä kaikki keikat tehty, niin sitten kääritään rahat ja katsotaan mitä sitten keksitään. No niin, nyt on jonkun verran aikaa kulunut taas tässä ja tää on nyt tää kolmas ja viimeinen keikka, mikä ollaan tehty. Ja kuten huomaatte kuvista, niin rahat on mennyt tähän mennessä. Meillä on 43 € jäljellä, että toi kyntäminen, se maksoi aika paljon meille, mutta se sai onneksen hoidettua ja jäi vielä muutama kymppi tosiaan rahaa, niin ei sen puoleen paha. Et nyt meillä on tästä, me saadaan se 20 tonnia, nyt meillä on hommat täällä tehty. Ja taitetaan vaan ääs. Ja pakko sanoa tästä äkeestä, niin on tällä kyllä hyvä vetää, kun tää on tämmönen suht iso. Että en mä oikein tiedäkään, että viittiinkö tätä vaihtaa siihen tähän. Tää on 1,5 metriä leveämpi, on kapeampi on tuo. Ja mitäs tästä maksettiin? Katsotaan tää vielä. Missä se on? Tossa. 25 tonnia. Siitä saattaisi saada 30 tonnia kaupassa myydessä. Se on vähän... Mä en oikein tiedä. Mut hei. Ennen kuin ajellaan täältä pois, niin mennään ja kuitataan nää keikat. 8 tonnia, 4 tonnia, vajaa 6 tonnia. 18 493. Se on ihan hyvä summa. Ja periaatteessa maanmuokkaus. $23 tonnia. On tosta meidän naapurista melkein. Tuliko mitään muuta? Ei. Periaatteessa. Tossa olisi vähän isommat laitteet. Mitä jos lainaisi noi työkalut ja menisi tällä auttamaan, niin toi saattaisi tulla aika nopeeseen tahtiin toi homma. Joo, lainattiin työkalut. Niittäminen. Vitonen 30. 23. Miksi ei? Mutta joo, nyt meidän pitäisi päästä pellolle Mitäs? Valmis.
Tää. Mitä se... Mitä se nyt sen... Okei. Öö, toi oli omituista. Mä en tehnyt sitä keikkaa, mutta se tuli valmiiksi. Öö, joo. No ei sit mennä tekemään. Sitä saatiin 23 tonnia rahaa ylimääräistä. Jaa, no. Enpä tiedä mitä siinä tolleen nyt pääs käymään. Mennään tosta. Mä en oo ikinä käynyt tästä. Mennään tänne. Katsotaan mitä täällä on. Tässä oli sellainen jännä juttu tässä kartassa, että kun menit tähän ja sitten klikkasit niin tällaisen niinku nää tiet sai. Ja sitten tän alueen sai 0 eurolla. Niin mitä tässä sitten niinku on sellaista, että mitä niinku... Onks tää nyt sit meidän tonttia tää tässä, missä on nää puut? Tänhän pystys niittämään tästä. Eihän täällä vaan oo. Pistetääns noin päälle, ohjeikkunan päälle. Katsotaan, ettei tässä ole mitään nyt. Ei tässä kyllä oo. Tosi omituista, että se antaa tolleen niinku nää tienpätkät. Ja sitten et en oikein niinku ymmärrä. Mut joo. Ihan mielenkiintoinen juttu. Mikäköhän siihen tuli siihen maanmuokkauskeikkaan? Sitä ei tarvinnut tehdä, mutta se maksoi meille kuitenkin rahat siitä. Sehän se mua haittaa, mutta jotenkin... kertokaa työ, että oliks tää nyt sit niinku huijausta vai mikä tää oli, mutta... Työ näette itekin, että se niinku... Se antoi keikat. Mikäs maatila tässä on? Ei se ollut vaan jotain... Tää on varastorakennuksia muistaakseni. Tosta pääsee tonne isolle tilalle. Ajetaan sen ison tilan läpi se. Mihin minä mietin ensin, että olisin rakentanut tämän maatilan, mutta se sitten niinku jäi. Ja tässä on yksi tila, mikä oli mahdollinen. Tai siis eihän siinä ollut mitään muuta kuin muutama rakennus. Niinku tää on jotenkin siistin näköinen ja tääkin maisema sitten täältä päin, että kun toi tie tulee tolleen hienosti. Ja siinä mielessä taas multiplayerin aika oiva kartta. Mut joo, täällä on näköjään lehmiä. Ei oo kukaan hoitamassa näitä elukoita täällä. Paljon on tilaa. Siitä ei jää kiinni. Mut joo, käydään ihan pokkana kaupalla katsoa, kuinka paljon meidän pitäisi niinku me saatais tästä. Vaikka mä periaatteessa tykkään, mutta jos me saadaan 30 tonnia tästä. Ja sit 12 tonnia maksaa se uusi, niin sehän olisi aika hyvä diili mun mielestä. Toi on muuten toi maatila, mikä tuolla näkyy, niin se on muuten kartan ulkopuolella. Ja
Joo, biokaasulaitos. Mietin sellaista pientä meille. Mutta mä oikein tiedä, mihin mä asettelen. Mulla on paljon sellaisia niin kuin ajatuksia, että miten minkälaisia tuotantolaitoksia sitä voisi niin kuin ajatella tähän karttaan, mutta mitäs nämä maksaa nämä tässä ympärillä on 232, 169. No ne maksaa aika paljon. Katsotaan huvikseen, mitä se maksaisi meidän äkeestä. Mm. 27. Maalaa uudelleen. Joo, korjaa. Joo. 34 000. Myy. Ja sitten ostetaan se toinen. Tää. Paljon tää maksaa? 12 800. 6-metrinen. 15 500 olisi toi 8-metrinen. On paljon halvempi. Olisiko tää kuitenkin meidän laite? Se olisi vielä isompi. En mä muistanutkaan tuota. Tässä lautasäkeissä sitten on. Mä haluaisin tän. Ja tää lannan levittimen, mutta 100 tonnia. Ja se on 8-metrinen. 6-metrinen quad disk. Tässä nää Namyslo 6-metrinen. 5. Joo, me ostetaan tää ja me vedetään tää ihan punaisena. Toisaalta tarvitaanko me nyt kultivaattoria tällä hetkellä, koska meillä on toi yksi pelto nyt kynnetty. Niin periaatteessahan me ei tarvita. Mut joo. Joo, sellainen episodi. Saatiin ainakin jonkun verran rahaa. Ja tehtiin hommia, mut mä lähden varmaan tosta pikkuhiljaa kylvöhommiin, mutta te näette sit sitä ensi jaksossa ja joo, ota kanavatilaukseen ja pistä sitä kelloa sieltä ja nähdään sitten taas ensi jaksossa. Se on morjens. PlayStation